Oi, se. Täällä on Jusu ja Santtu ja tänään me vastataan taas kysymyksiin, mitä ihmiset on jättänyt. Mä tos kelasin, että en oo kuvannut Santunkaan videoa tosi pitkään aikaan, yli jonkin vuoteen tai jotain semmoista niinku kunnon videoa. Nyt me tehdään semmonen. Polvi. Tarjot sille jotain ruokaa. Olof. Nyt lähettiin helvettiin täältä. No niin, nyt ei ole enää Olavi kameran eessä. Mä sanoin, että vastataan kaikista tykätyimpiin kysymyksiin, eli niihin kysymyksiin, missä on eniten tykkäyksiä. Sitä se sana tarkoittaa. Voiko kahvista tehdä hiilihapollista ja onko se hyvää? No en mä usko, että se kauhean hyvää on, mutta varmaan suomisteriin. Hyvin todennäköisesti, jos sinne pistää hiilihappoja, siitä tulee hiilihapollista. Älä kaarista saatana kameraa. Mikä on Santun lempi DS-peli? Ei Santtu oo tyyliin ikin pelannut DS:llä. Oot sä ikin pelannut DS:llä? En oo. Mut mulla oli 3DS ja mulla oli DSi. Mario Kart DS oli vitu hyvä peli. Miten Santtu menee koulussa ja miksi valmistus koulusta? Aloitan siitä, että opiskele kirjoittamaan, kaveri. Ja mä en muista mikä se linja on, millä mä oon. Miksi mä valmistun. Ja hyvin menee. Et muista, millä... En muista. Ok. Antakaa analyysi siitä, että voiko ESN hinta nousta yli 2 euroon. Siis ESN hintahan voi nousta ihan mihin vaan, kun ottaa huomioon, että euron arvo tulee todennäköisesti vaan niinku laskemaan koko ajan, niinku mitä pidemmälle me mennään, niin ESN saattaa joku päivä olla vaikka 10 euroa. ESN hinta voi olla ihan mitä vaan. Paljon Santtu nostaa penkistä. En mä nyt tiedä paljon sieltä nyt ihan tarkalleen nousi ainakin oma perse, mutta jotain 50 luokkaa se kaiket jo. Milloin tulee video Juha Luurista niin kuin lupasit? Se oli vähän niinku semmonen läppä, et en mä oikeesti tee Juha Luurista joka kerta uutta videoa, kun se uppaa uuden videon Niilosta, koska sit niitä tulis loputtomasti. Se käy meinaan vitun tylsäksi, jos tekee vaan 200 videoa Luurista. Kumpi on parempi kahvissa, tumma paahto vai vaalea paahto? Ja olisiko aktiivisemmin videoita tulevaisuudessa? Mä sanon, että tumma kahvi on parempaa. Ja videoit tulee sitä mukaan, kun on videoideoita. Joo, mäkin tykkään niitä tummasta kahvista. Tai aina kun taas lukee suosituimmat kommentit ensin. Nää ei oo tykkäysjärjestyksessä. Niin kai saa vaihdettua sieltä. Ei saa, mä just katoin. No voi perse. Ehkä koneella ois saanut, mut tää nyt jotain vittu trollaa mua. Paljon Santtu painaa vai painaako ollenkaan? Mun mielestä mä punnitsin Santtu ja Santtu painoi joku vähän päälle 100 kiloa. Tai vähän vajaa 100 kiloa. En mä tiedä paljon mä painan, katsotaan joskus. Ja pitää mulle vaaka tänne näin. Niin... Suurin piirtein Ikon. Tuplasti enemmän kuin mä. Santtu, ootko edelleen alfa? No tottakai. Tottakai! Miksi en ois? Onko Santtu kokenut kivesten värinmuutoksen näin talven aikana? En oo kokenut, kun mä pidän vaatteita päällä. Muistakaa pitää vaatteita päällä tai kiveksillä tapahtuu värinmuutos. Kattooko Santtu vielä pikkukakkosta? En kattele pikkukakkosta. Siis miettikää, mitä Santtu, täytätkö sä ensi vuonna 18? Joo. Joo, Santtu täyttää ensi vuonna 18 ja mä täytän ensi viikon sunnuntaina 20. Kuinka monta desiä Santun munaa? Me tehtiin siitä video, kun me mitattiin Santun munan desimetalla. Laita tähän semmonen klippi. Katsotaas, miten iso se on. Mahtuu se kevyesti. Siellä on muna. Näyttäis olevan 1 desilitra. Santtu mittaa sen munan desimitalla. Kommentoikas tonne alas, tonne kommenttiboksiin, mikä tuolla on tuolla alhaalla. Että leikataanko kalju mulle? Jep, leikataanko Santulle kalju? No niin, jolloin. Mutsi sanoo, että se ei sopis mulle. Mutta mä kokeilen ihan kettuulaksi niinku Juha Pleiskin teki. MP Q-natsit. Mun mielestä Q-natsit on 5/5. MP Anime. Ootsä Santtu kattonut animea? No enpä kuule hirveemmin oo katellu. Mä oisin joku pari vuotta sitten vastannut, että en oo kattonut muut animea kuin Muumit ja Pokemon. Mutta oon kattonut joitain animea ja jotkut niistä on ihan ok. Ne on vaan niinku semmosia piirrettyjä. Joo, mäkin oon kattonut siis kai jotain, mutta ne ei ollut kai piirrettyjä, ne oli jotain ihan näytelty. Mä en tiedä, onks näytelty anime edes olemassa, mutta kai... Ei, kun se on just se idea on se, että se on niin kuin animoitu. Ei kun hetkinen, itseasiassa muuten Pokemon taitaa olla just ne. Se on ja oot sä varmaan Muumitkin nähnyt kyllä. Oon mä Muumit. Ja eikö se joku liikkuva linna, sen sä oot ainakin kai nähnyt joskus. Santtu, Netflix and Chill vai Viaplay ja Väkisin? En mä tiedä. Onko Santtu lihonut? Ei yhtään. Onko sulla Santtu tyttöystävää?
Ei tällä hetkellä. MP B-Mari. B-Mari on 3/5. Se on hyvä niin kauan kuin se toimii. Siinä oli aika lailla kaikki kysymykset. Että kiitos kun katsoit tätä videon. Ja tykkää tästä videosta, jos Santulle kalju. Juu. Ja tilaa kanava tai tuun sun unis. Juu, ja mä tuun kiusaan sua myröllä, jos sä tilaa sun kanava. Ja sitten mun kanava kans sinne tilaukseen. Niinku nyt.